Otalle kyllä vittu kuulottavaa. Mene nyt sinä. En tiedä pystytäkö ikinä heittää. Kun on airballs. Mihin se meni? Älä osu siihen. Hyvä. On vitumoiset skipit kerran. Mikä se totta kiinni. On kyllä vähän kuumottava laittaa. Antaa. Niin. Se menee kyllä tuonne Harjun toiselle. Siellä on vähän äkäinenkin tila tällä. Ei ois ollut hyvä, koska nyt tuonne saatana mitään. Niin. Nyt. Käännä. Kääntää. Helvetin hyvä. Kyllä.